teema on, Elena, opiskeluhistoria. Elena, mitä kuuluu? Kyllä, kyllä. Kuule. Hyvä, hyvä, okei. No niin. Mikä paikka, Elena? Mikä paikka? Katso kuvaa. Tampereen yliopistosta. Kyllä, joo. Tampereen yliopisto. Arvaa mitä. Minä haluan opiskella. Missä? Elena? Yliopistossa. Missä? Yliopistossa. Joo. Mä haluan opiskella yliopistossa. Ja mitä minä teen, Elena? Hakea. Joo. Hakemus. Lähetä hakemus netissä. Okei. Entä muita vaihtoehtoja? Emi ehkä tietää. Apua. Ehkä Hamsa tietää. Hakea. Mihin minä? Yliopiston. Haen. Kyllä. Haen. Kyllä, hakea. Mä haen, oho, ootapa pieni hetki, pakko vaihtaa. Tuota. Hetkinen, joo, anteeksi, hetkinen. Joo, mä haen, mihin, voitko toista? Yliopistoon. Yliopistoon, kyllä. Mä haen yliopiston, joo. No niin, nyt mä kirjoitan. Mä haen mihin yliopiston. Joo, kaikki meni hyvin ja nyt sana on päästä. Eli mitä tapahtui? Tästä yliopistosta. Mitä tapahtui? Minä pääsin yliopistoon. Joo. Minä pääsin. Kyllä. Yliopiston. No niin. Joo. Mihin? Kyllä. Minä pääsen yliopiston. Minä pääsen yliopistolle. Ei? Yliopiston opiskelemaan. Kävin yliopistolle. Minä kävin yliopistossa. Sä voit sanoa. Kyllä. Joo, kävin yliopistossa kerran. Esimerkiksi sinä kävit yliopistossa ja tulit takaisin kotiin. Joo, käydä. Selvä. Kyllä. Minä pääsin yliopistoon. Hyvä, eli kaikki meni hyvin. Minä nyt mitä teen? Opiskella? Opiskella. Yliopistossa. Missä? Joo, kyllä. Missä? Mitä minä teen yliopistossa? Minä opiskelen yliopistossa. Joo, mä opiskelen yliopistossa. Joo. Tai voit sanoa, mä oon yliopistossa. Kyllä, sama. Joo. Sama, joo, se tarkoittaa sama. Paikka. Kyllä. Ei kun minä opiskelen, eli minä kyllä puhun, mä oon yliopistossa. Kyllä. Ei nyt, mutta minä opiskelen, mä oon yliopistossa. Joo, okei. Okay. Mä oon yliopistossa ja vielä yksi juttu. Mä oon kirjoilla yliopistossa. Emi, mitä se tarkoittaa? Mä oon kirjoilla yliopistossa. Writer? Sorry? I am a writer at the university. Ei. Mä oon kirjoilla yliopistossa. Ehkä Hamsa tietää. Onko Hamsa täällä? Moi, Xenia. Moikka, Hamsa. Miten sä ymmärrät tämän? Mä oon kirjoilla yliopistossa.
Luulin, että se tarkoittaa, että mä olin kirjastossa. Ei, ei kirjastossa. Ei, ei. Tämä tarkoittaa sitä... Kirjoittaa? Ei. Ei. Onko Anatoli ei. Täällä? Ehkä Anatoli tietää. Anatoli. Moi. No, mä en tiedä varmaan, mitä se tarkoittaa, mutta luulen, että se tarkoittaa sama kuin opiskella. Kyllä, kyllä. Mutta miksi mä oon kirjoilla? Okei, kyllä. Opiskelen, yes, on oikein. Opiskelen, opiskelen. Mutta nyt, mitä nyt? Opiskelen kyllä yliopistossa, mutta mitä? Mutta tällä hetkellä en opiskele. Tällä hetkellä en opiskele. Joo, miksi? Minulla on tauko. Joo, tauko. Eli opiskelen, mutta en opiskele. Mä oon kirjoilla. Joo. Ymmärrättekö kaikki nyt? Anatoli ymmärtää, Helena, Hamsa. Minä en ymmärrä kirjoilla. Et ymmärrä. Joo. Opiskelen, mutta nyt minulla on tauko. Selvä. Joo, selvä. Kyllä. Tauko ja Katja on tullut tänne hetkinen. No niin, tervetuloa. Emi, ja. Ymmärrätkö sä? Joo, nyt mä ymmärrän. Joo. Ihan juttu, uusi juttu mulle. Uusi juttu, joo. Ja. Mä oon kirjoilla, minä olen kirjoilla yliopistossa. Joo, opiskelen, mutta nyt en opiskele. Minulla on tauko. Hyvä, kiitos. Eli hakea. Mä haen yliopistoon. Päästä. Minä pääsen yliopistoon. Kaikki meni hyvin. Ja nyt mä oon yliopistossa. Joo. Hyvä. Sitten aloittaa ja opiskella. No opiskella on tosi helppo sana. Aloittaa. Aloittaa. Kuka teistä opiskeli yliopistossa tai ammattikoulussa? Ehkä Anatoli? En, kyllä. Joo. Yliopistossa Ukrainassa on. Joo, Ukrainassa kyllä. Milloin opiskelit? Milloin aloitit? Minä aloitin opiskelun joskus 7 vuotta sitten. Joo. Esimerkiksi sä voit sanoa, että aloitin missä? Aloitin. Mm-hmm. Missä minä aloitin? Missä sä aloitit? Aloitin missä? Yliopistossa. Joo, mohanat, kyllä. Aloitin yliopistossa. Anatoli, minä vuonna? 2010. Tai... 2000, joo. 2010. Joo. Okei. Okay. Milloin sinun opiskelu loppui, kun sinä valmistuit? 4 vuoden päästä. 4 vuoden päästä. No niin, opiskelin. Ja nyt vuosi... kun sinä aloitit ja sitten toinen, kun sinä valmistuit. Miten sinä sanot? Opiskelin yliopistossa. Ai niin, saakka. Tai. Vuosi. Ai niin, opiskelin yliopistossa vuosina 2010-2015. Tai 14. 4 vuotta. Joo. Joo. Vuosina. Joo. Mm-hmm. Jos yksi vuosi, vuonna. Jos 2 vuotta, 2010-2014, vuosina. Joo, kiitos. Vuosina, joo. Mohanat. Hei. Moikka, tervetuloa. Moikka.
Opiskelitko yliopistossa, ammattikoulussa? Minulla on yliopistossa. Hyvä, okei. Okay. Milloin aloitit? Aloitit ehkä 7 vuosi ennen. 7 vuotta sitten. Sitten, anteeksi. Joo, 2013. Joo. Kyllä. Aloitin minkä yli opistossa. Minkä. Oli. Minkä, mikä tarkoita minkä? Tämä on kysymys. Aha, tämä minkä on kysymys. Joo. Minkä yliopiston? Mm-hmm. Joo. Joo. Vuonna? Vuonna 2014. 14, okei, okay, ei 13. Ei 14. Okei. Okay. Mohanat, sinä joo voit sanoa aloitin yliopistossa. Sinä voit sanoa aloitin yliopiston. Okei? Okay? Oli. Joo. Joo. Kyllä. Yliopistossa tai yliopiston. Yliopisto. Molemmat on oikein. Joo. Hyvä. Mutta ei yliopistossa. Ei, miksi on oikein kyllä. Yliopistossa, yliopiston. Joo. Joo. Molemmat on oikein. On aha hyvä. Joo, yliopistossa on hyvä ja yliopiston on hyvä. Mohana. Joo. Joo. Mm-hmm. Okei. Okay. Hyvä. Ja vielä yksi. Vaikka minä voin sanoa, että minä aloitin yliopisto. Kato. Aha, okei. Okay. Opisto. Yliopisto. Opintoni. Toi. Joo. Yliopisto-opintoni, opinnot, joo, ja vuosi. Mitä? Vuonna. Joo. Anteeksi, joo, vuonna. Joo, vuonna 1900, olen vanha nainen, vuonna 1998, joo, tämä. Mhm. Yliopisto-opintoni. Tämä on imperfektia. Kyllä. Mm-hmm. Joo. Joo. Ei nyt. Ei nyt. Ei. Eilen. Eilen, kyllä. Eilen ja ensi vuonna. Monta vuotta sitten. Joo, monta vuotta sitten. Kyllä. Joo. Joo. Nyt minä aloitan. Nyt. Mutta... Mm. Monta vuotta sitten minä aloitin. Joo. Okei. Okay, okay. Kyllä. Hyvä. Mennään eteenpäin. Joo, katsotaan vielä. Mitäs mulla on tässä? Mm-hmm. Tämä mies, mikä on sen ammatti? Kuka tietää? Anatoli? Mikä? Ammatti? Anatoli. No, minä sanoin, että baarimies, mutta minä just keksin sitä. Baarimies, joo. Baarimikka. Baarimikka. Mm. Okei. Okay. Ja tämä mies opiskelee Tampereen yliopistossa ja käy töissä. Miten sinä sanot, että jos... Kaksi. Opiskelu ja työ. Anatoli, haluatko sä sanoa? Sä kaksi opiskelua ja työ. Ei kun sama aikahan opi ja tuo. Kyllä. Saman minä, aikaan. Minä tiedän, mutta en ohdin. Okei, okay, okay. Saman aikaan, kyllä. Kuka osaa sanoa, ehkä Emi, Helena?
yliopisto, opiskelu yliopistossa ja työ baarissa. Miten minä sanon? Mä tein yritin, jos sopii päivää. Sä voit sanoa, että Katja, tervetuloa. Mä teen töitä tai opiskelen. Minä siis opiskelen työn ohella tai ohessa. Se on tosi hyvä. Opiskelen työn ohessa tai työn ohella. Molemmat oikein. Oletko kuullut koskaan? Ohanat, Anatoli, Katja. Kyllä, minä kuulin. Noniin. Minä just halusin sanoa, että opiskelun lisäksi työskentelen baarissa. Opiskelun, okei, kiitos kyllä. Työskentelen. Ei kun mä oon töissä. Tämä työskentele on tosi huono sana. Tai se on hyvä sana, mutta sanotaan mä oon töissä. Mä oon töissä. Sana. Joo. Liian pitkä ja ihmiset sanoo, mä oon töissä. Mä oon töissä. Joo. Opiskelen työn. Mikä sana, Anatoli? On ohessa tai ohella. Ohessa. Yes. Ohessa tai ohella. Ohella, ohessa. Mohanat. Opiskelen työn ohessa. Opiskelen työn ohella. Eli minä opiskelen ja minä olen töissä. Mä oon töissä. Joo. Mä oon yliopistossa ja mä oon töissä. Kyllä. Ymmärrättekö kaikkea? Joo. Joo. Kyllä. Hyvä. Okei. Olisitko sä valmis, Anatoli, opiskelemaan työn ohessa? Se riippuu töistä, nykyisestä työpaikasta. En sanoisi, että olisin valmis, koska tää on työvuorot ja joskus pitäisi herätä 2:30 aamulla. Ja se on vaikea sen jälkeen vielä opiskella. Kyllä. Ootko sä Suomessa nyt? Kyllä, olen Suomessa. Suomessa. Asutko nykyään kyllä. Suomessa? Kyllä, asun ja olen. Okay. Tervetuloa. Joo, tervetuloa. Milloin sä sait oleskeluluvan? Vuosi sitten. Ja huomenna menen maahanmuuttovirastoon jatkamaan luvan. No niin, eli sulla oli ensimmäinen oleskelulupa. Joo. Joo, ja nyt jatkolupa. Jatkolupa, kyllä. Mm-hmm. Kyllä, hyvä. En ole vielä. Joo, mutta joskus tämä onnistuu, jos vaikka osaa, jos sä oot osa-aikatyössä. Mm-hmm. Joo, ehkä no, lauantaisen, sunnuntaisen, viikonloppuisen. Ehkä 4 tuntia päivässä tai 5 tuntia päivässä, joo, vähän aikaa töissä ja sitten opiskelu, tai paljon aikaa töissä ja vähän opiskelet. Mm-hmm. Esimerkiksi suomen kieltä, miksi ei? Joo. Monet ihmiset, maahanmuuttajat, on töissä ja opiskelee suomen kieltä saman aikaan. Miksi ei? Kyllä. Eli sinä voit sanoa, että mä opiskelen työn ohessa. Opiskelen suomen kieltä suomen kurssilla ja teen töitä. Esimerkiksi baarissa. Mä oon baarimikka. Okei. Hyvä. Kiitos. Mennään eteenpäin. Katsotaan vielä. Ootpa. Vielä yksi kuva olisi meillä. No niin. Opiskelu loppui. Opiskelu loppui. Mikä sana? Opiskelu loppui. Ammatti. Ammatti.
Joo. Tämä? Valmistua. Valmistua, anteeksi. Joo. Mitä mä tein? Mitä mä tein? Kuka osaa sanoa? Onko Emi täällä? Katja? Joo. Elena? Emi? Mitä mä tein? Valmistua. Mä valmistun. Mm-hmm. Valmistun. Joo, kato, Emi, sori. Kato, nyt, tai huomenna, minä valmistun. Ja. Valmistun. Monta vuotta sitten, eilen, minä valmistuin. Joo. Valmistuin mistä? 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 Valmistuin yliopistosta. Hyvä. Joo, mä valmistuin yliopistosta. Mikä on minun ammatti? Kato. Mikä ammatti? Lue. Lääkäri. Lääkäri. Okei. Mä valmistuin yliopistosta. Lääkäri. Ksi. Yes. Hyvä. Hyvä, että tiedät. Hyvä, että muistat. Mä valmistuin yliopistosta. Yliopistosta lääkäriksi. No. Joo. Lääkäriksi. Sairaanhoitaja. Ksi. Joo. Sairaanhoitajaksi. Kajaksi. Entä putkimies? Putkimies. Anatoli. Putkimieheksi. Yes. Joo, mä valmistuin mistä? Ehkä ei yliopistosta. Ammattikoulusta. Joo, mä valmistuin ammattikoulusta putkimieheksi. Joo, mieheksi, kyllä. Anatoli, entä sun ammatti? Sähkömieheksi. Tai sähköinsinööriksi. Joo. Mistä sä valmistuit? Millain? Minä valmistuin 6 vuotta sitten Mikolaivin yliopistosta. Joo. Ja sähköinsinööriksi. Kyllä. Kyllä. Nyt Anatoli, kerro mulle. Mitä? Sori. Minä sanoin vain kyllä. Okei. Nyt kerro mulle ihan lyhyesti koko sinun tarina, eli haluta sitten hakea päästä, ehkä aloittaa, opiskella, valmistua. Hei, vielä yksi tärkeä sana, nyt vasta minä muistan. Mitä tarkoittaa keskeyttää? Se niin kuin lakattaa opiskelemasta tai... En ymmärrä vielä. Selitä. Lakattaa, se tarkoittaa niin kuin, jos opiskelit ja sitten sä keskeytyi, jäi kesken. Ja... Olen niin huono suomen kielessä, en ymmärrä vielä. Okay. Et opiskella. Stop. Joo. Stop, kyllä. Keskeyttää. Eli sinä et ole vielä valmis, niinkö, Anatoli? Kyllä. Sinä en et ole vielä valmis. Mm-hmm. Ja, joo, mutta? Voin sitten jatkaa opiskelua. Voit, kyllä. Joo, sä voit sanoa, että keskeytin minkä? Opiskelun. Opiskelun, joo, tai yliopiston, kyllä, keskeytin koulun, yliopiston, opiskelun, no, minkä takia, en tiedä, koska, mitä? Perheen velvollisuuksien takia. Okei, okay, eli ehkä meille on syntynyt vauva, joo, meille on syntynyt vauva ja joo. Keskeytin yliopiston, koska vauva syntyi.
Okei. Okay. No niin, keskeytin, stop. En ole valmis vielä. En ole valmis vielä. Anatoli, nyt kerran. Haluta hakea päästä. Mm. Kiitos. Minä haluan opiskella yliopistossa Suomessa ja haen keväällä yliopistoon. Tampereen vai Helsinkiin vai? En ole varma, vielä, mutta Tampereen yliopistoon. Okei, okay, esimerkiksi. Miksi ei Tampereen yliopistoon? Okei. Okay. Toivon, että pääsen siihen ja aloitan yliopiston ensi syksyllä. Yes, aloitan yliopiston syksyllä ensi. Oliko ensi? Oli. Joo. Ensi syksy. Mitä? Syksy? Syksyllä. Ei. Ei syksynä. Syksynä, kyllä. Jos yksi sana syksyllä, syksy, syksyllä, mutta jos ensi tai viime syksynä. Mm-hmm. Okei? Okay? Hyvä. Joo. Mm-hmm. Ja opiskelen vuosina 2020-2025. Joo. Eli ilmeisesti tai luultavasti. Luultavasti. Joo, luultavasti opiskelen. Puhutaan tulevaisuudesta. Joo. Luultavasti opiskelen vuosina 2020. Sanotko uudestaan? 2025. 25, okei. Okay. Joo. Ja valmistun. Ja valmistun vuonna 2025. Joo. Mikä ammatti? Tulkiksi. Okei. Okay. Tulkiksi. Joo. Valmistun tulkiksi, eli minä opiskelen tulkiksi. Mm-hmm. Opiskelen tulkiksi ja valmistun tulkiksi. Joo. Okei. Okay. Täällä tappelu alkaa. Lapset. Lapset, hei, lapset. Kiitos. Joo, lapset, tappelu tappelee nyt. Eli se tappelu alkaa. Fighting, do you know? Joo, tappelu. Kiitos, kiitos. Hei, joo, nyt mun on pakko lopettaa kiitoksia, koska ne lapset tappelee. Kiitos. Kiitos. Ja nähdään. Kiitos. Joo, nähdään ensi viikolla. Kiitos. Moi. Moikka. Moi.